Okei, tervetuloa takasuoraan pariin ja viimeiset ravit ennen joulua ja täältä nyt sitten hakemaan viimeisiä joululahjoja kukin itselleen. Raati on tuttu Simo ja Seppo ja Jyrki. Koitetaan saada joku hyvä V4-loset aikaa, että saatais vähän joululahjarahaa ja mut käydään nyt jotain muuta asioita vielä läpi, onks mitä on tullut mieleen? Ei mitään, mä pistin juhlakunniaksi punaisen paidan. Sä oot vähän niinku kuitenkin joulumieltä. Mä niinku yritin. Mä luulin, että täällä olisi porukalla partaa, mutta ei perkele oo. Tää on ainakin tonttulakki päässä. En tiedä mitä muuta. Kilit jatkuu tämmöisenä samanlaisena sotkona ja kurana. Ja tietysti se vähän tämän alan harrastajia ainakin täällä Etelä-Suomessa pitää niin sanotusti hermoja koettelee, mutta onhan tästä kuitenkin päästy hyvin ajamaan silti, että mä sitä noin rataa ajaa suoraan ja muuta, mutta noin yleisesti niin onhan se niin aika jotenkin henkisesti raskasta. Eikö tähän ole jo totuttu tällä kulmalla Varsinais-Suomessa? On se vähän niinkin. Vuosittain tämä. Miten se sanonta menee, että kaikkien tottuu paitsi, miten se oli, jääpala perseessä, kun sitten kun siihen tottuu, niin sitten se sulaa vai kuin se sanoo? Jotenkin näin. Nehän on haastavia. Sitten vielä, nyt kun on ollut noin, meilläkin on hevosen, en mä tiedä mikä virus se on, mutta alat onko pölkyt. Niin. Siellä, kun ne seisoo tuolla. Se tulee semmoista, kyllä se varmaan se kosteus on niin pitkää niin. Kosteus ja märkää niin. Ja ei oikein niin kuin kuivu. Niin. Kun ei semmoisia kesällä tämmöisiä ongelmia ole, just kun Seppokin sanoi, niin ei näitä ole koskaan kesällä. Että se iho alkaa kesimään ja sitten se tulee semmoisen rupiseksi ja kyllä. On kauhean näköistä ja kyllä. Varmaan hevosen tuntuukin kamalalta. Kyllä, joo, ei ole mukaan. No mitäs nyt tämmöisissä isommissa piireissä, niin kuin nyt tuli kauhean keskusteluaihe tästä, kun Björn Goopia ja Ridley Express eikä Kontio, mitäs mieltä siitä olet? En rehellisesti sanottuna vai? Niin. Mun mielestä se on aika väärin. Vaikka nyt puhutaan, että se on. Mä kuuntelin Ravinetistä sitä videoa, mikä oli tehty Nurmoksen haastattelu, niin se oli niin kuin isoin syy, että se menee sinne Björn Goopin talliin. Et sen takia se ajaa sitä. Mutta silti se sanoi jatkossa ajaa Kontion. Mun mielestä en mä tiedä. Niin. Se on jotenkin väärin. Niin väärin sitä. Sen mä tiedän, että ei Kontio varmaan. Tai kova hermonen on Kontio, mutta kyllä mä luulen, että voi vähän harmittaa. Mutta eihän siinä semmosia niin kuin näytä ulospäin. Ei tietenkään, onhan Kontio kovisleen niin, keitetty, mutta se, siis se on ihan varma, että harmittaa. Niin, siis ei tämmöisiä hevosia niin, kuitenkaan, ei näitä ole sitten ihan. Niin, että se on jotenkin, niin. mä en ainakaan näe sitä fiksuna tekona. No, kaikkiaan tekee. Mä olen sitä mieltä. On se yhdistelmä kuitenkin niin hyvin toiminut. Että kyllä se kova riski on ylipäätänsä ruvetaan vaihtamaan. Just. Vaikka on fissi Björn Goopista kerran ajanut. Niin sit mä en käsittänyt sitä, niin kun se sanoo, Nurmos sanoo, että on Björni tällä ajanut kilpaa. Mut kyllä mä luulen, että siinä on 22 lähtöä, niin kyllä varmaan 20 lähtöä on ajanut Kontti. No on se, onhan se näin. Onhan se. Mut jos ihan rehellisiä ollaan, niin kuuluuko se meille niinkään? Ei se kuulu. Asia. Ei se kuulukaan, mutta ja se on hyvin tunnepohjalta me nyt tätä asiaa ajatellaan. Silloin kun Jyrki menetti tämän, mikä sen hevosen nimi oli, niin mulla oli kauhea juttu, että kuin epäreilusti joku toimii. Kun nämä ihmiset, ne toimii joko älyllään tai tunteellaan, mutta ne, jotka tekee niitä päätöksiä, niillä on oikeus tehdä. Joo, me voidaan niitä jo höpötellä täällä. Mä katsoin Lähdekorveen ohjelmaa sitä Satavarmaa, jossa 15 minuuttia niin. 15 minuuttia höpötettiin tästä asiasta. Oltiin sitä mieltä ja tätä mieltä. Mitä merkitystä ei silloin, mitä mieltä se on? Nyt vaan, ei sillä olekaan merkitystä, se on mutta sama, tämmöistä asiasta niin, spekuloidaan. Mitä, se on ihan sama, jos puhutaan vaikka politiikasta, niin niin on mielipiteitä, vaikka on me mielipiteitä, me pystytään vaikuttamaan siihen millään lailla. Me pystytään siihen vaikuttamaan demokraattisesti, mutta jonkun omistamaan hevoseen. Me ei pystytä muuta kuin, jos me tunnetaan se sanomalla, että älä vie Kontiolta pois, että puolet Suomen niin, kansasta hermostuu. Kysyttiin meidän kolmen mieltä, mielipidettä ja niin. Mun mielestä se on epäreilua. Ja sun mielestä ei ole epäreilua. Ei, mun mielestä se on ihan saman tekevää meille.
Siis meille ajako sitä Björnkuu. Ei ole kyse siitä, mutta kysyttiin. Ja Lauri Hyvönen vihjasi siinä hienosti, että paljon sillä on jo ikää Kontiolla, että uudet sukupolvet tulevat ajajina ja uudet sukupolvet valtaavat alaa ja uusille sukupolville täytyy antaa mahdollisuus. Mutta se on tietenkin jo, Kontio on suomalaisille niin tärkeä ihminen. Juuri nyt sä sanoit sen suomalaisille niin, kyllä mä itse lasken, jos mulla on esimerkiksi Suomessa semmoinen hevonen, vaikka sillä jäisi nyt Olli kilpaa, ja se olisi ikäluokan, sanotaanko paras, ja se olisi 4-vuotias, niin sitten kun alkaisi, se saisi ajaa sillä vaikka nyt kaikkia kilpailuja ja voittaisi lähtöjä ja ei olisi mitään moitittavaa, sitten tulisi derby. Niin mä ilmoitan se vaikka Mika Forssille. Niin, niin joo. Onhan se nyt mun mielestä niin kuin... On. Sitä se. Sä saat sen niin, tehdä, mutta on niin, se väärin. Niin, saan mä sen tehdä, joo, mutta kyllä joo, mäkin sen nyt tiedän, että on se nyt tosi väärin. On. Niin. On tässä nyt suurempiakin vääryksiä on tapahtunut, kun tämmöiset, että vaihtaa... Joo, ei ole kyse nyt siitä. Nyt esimerkiksi viimeksi ajoi Ari Moilanen TM Sagalia, ja mun mielestä on kauhean vääryys Aria kohtaan. Sitä ajakin nyt Toivo Niemi, kun se kerran mokasi sillä hevosella. Tämmöistä höpötystä. Ei. No kuulemma jäi. Vaihdetaan ihan. Ei tästä tule mitään. No ei tule, kun tämä on pohjaton suo. Tätä voidaan höpöttää vaikka kuinka kauan tällaisia asioita. Björn Goop on hyvä. Jorma Kontio, mulla on paljon suuremmat empatiat kuin Björn Goopia kohtaan. Mutta siitä huolimatta se omistaja on tehnyt jonkun päätöksen. Se on siis, se on omistajan ja valmentajan niin yhteinen päätös. Niin. Mulla on seuraava nyt sitten tämmöinen, mistä sä et voi, Simo, nyt sä et voikka kiertää, niin nyt tulee tämä, kun on ravigaala, niin nythän valitaan vuoden hevonen, eikö? Joo. Niin ketä siellä oli ehdolla? Eikö se ollut Midnight Hour? Midnight Hour. Niin. Oliko Viksus? Oli. Ja Kuninkuuden... Köppinen välähdys. Kostello varmaan oli ja... Oliko joku lämpöinen? Niistä jostain tulee. Oli lämpöisistäkin joku. Veni se voi olla, mutta Veni se pääsee niin, varmaan niin, tähtiä. No niin, jokaisen mielipide. No ehdottomasti Opus Tura Prince -voitto. Jos se tuli viimeksi, kun toi voitti toi Houston Laukkosen oikein niin kuin Suomessa syntynyt hevonen ja nyt tuli tämä, niin kyllä se on niin kova kisa se, että kyllä mä nostan sen ihan, ei ole kahta sanaa. Joo, kyllä mä ja kun klikkasin sinne, kun siellähän on se kysely, mihin voi... tai netissä klikata, niin kyllä mä kanssa pistin Midnight Hour heti. Sama mieli mulla on, että se on kumminkin, eikä se ole pelkästään se kisä, missä se on ollut. Se on noussut, että se on tehnyt niin kuin kaikissa. Maaninga laitamilla nostaa jonnekin Opus Tura Prince -voittoa niin. Suomessa syntyneen lämminverisen, niin se on kova. Niin. Ja jos joku olisi sanonut vuosi sitten, että se käy Amerikassa. Joo, niin. Ja kaksi vuotta sitten joku olisi sanonut, että tämä voittaa Opus Tura Prince, niin ihan mitä olisi vaan voinut lyödä vetoon, niin aina olisi voittanut. Kyllä. Tosiaan ei sitä varmaan tiennyt kukaan muukaan. Ja voitti Saint Michelin. Että totta kai nämä on hienoja, eikö meni se on vissiin joskus valittukin vuoden hevoiksi, muista, onko? Joo, ja sitten onko nyt sitä Hall of Fame-hommaa? Niin, ja sitten taas toi Viksus, niin se kerkii sen vielä, kerkii sen ottaa myöhemminkin, vaikka sielläkin oli tietysti ihan ilmiömäinen kausi. Joo. Ja kyllä mun mielestä vaikka John D. Campbell, kun se lopetti ajouran, niin se siirtyi niin kuin, ja sitten se aateloitiin sinne raviuran Hall of Fame, mutta se on kyllä pientä vielä siihen verrattuna, kun Perttusen Tapio ja no ravi tulee 4-1, niin mun mielestä sillä pitäisi päästä kyllä raviurheilu Hall of Fame ihan niin kuin samaan tien. Ja peräjälkeen. Niin. Siis 4 tolppaa putkeen ravituulla. Se on maailman ennätys. No mitä Simo mieltä? Simo on samaa mieltä kuin te. Midnight Hour on ollut siinä vielä se tausta, jos ajatellaan, että tämmöinen tuhkimo tarina oikeastaan. Mulle tulee mieleen esimerkiksi Ina Scotti tai jotain muita tällaisia hevosia. Tämä Wieslajibrevi tai joku tämmöinen, joo totta. Niin, jotka, joo. Siis tämä on aivan niin kuin, että koko aika on saanut olla hämmästyksessä suu auki. Niin kuin... Että miten tämä Midnight Hour, mutta jos valitaan joku vuoden valmentaja, niin se ei välttämättä ole sen takia, että Midnight Hour on näin hyvä. Niin, se on toinen asia, mutta tämä siis ilmiönä, tämä Midnight Hour, vaikka se ei enää koskaan juoksisi mitään, ja voi olla, että se Amerikan reissu oli sille se finaalijuttu, ja se ei välttämättä enää tuota noin. Mutta se oli hieno juttu. Mutta se oli kuitenkin
suomalaiselle raviurheilulle aivan tämmöinen diesel-tonilainen, joka joo, niin, lähti tuolta jostain. Niillä on ollut mun mielestä ennen kaikkea se urheiluhenki siinä, että se kun on pyydetty, se. Niin on lähdetty. Kyllä. Sitä on niin, varmaan sit, paljon. Sitten kato, niin, kun joku oli sanonut tämän, niin mihinkään niin, opistu urheilu. Tai sitten kun osoittautukin, niin sit ruvetaankin sitten kikkailemaan, että en mä nyt... Niin. Ja sitten, mikä siinä oli tärkeää, se paketti. Siis Iikka Nurmonen, ennakkoluulotonta ajoa. Ja, kyllä, kyllä. Ja sitten Ossi, joka valmentaa niin. Sitä. Niin ennakkoluulottomasti myös ilmoittaa. Niin, ja ilmoittaa, kyllä. Näin on, että tämä paketti. Niin, ja onhan, niin, Hotsu Luka oli varmaan myös ehdolla. Niin, varmaan oli, onhan sekin ollut. Totta, se onko vahva, mutta ehkä se tulee myöhemmin vaiheessa. Niin, jos ne kerkii, niin voi tapahtua. Sen hetkinen tilanne ottaa huomioon, niin siitä huolimatta ajatellaan me tulevaisuutta, että ei. Niin Midnight Hour oli tämän vuoden. Olihan se saavutustenkin mun mielestä. Ja onhan noin kuitenkin ikävässä paremmaksi. Valitaan noin sitten kuitenkin. Saan ne palkinnot kuitenkin. Oliko ne siinä jorinat sitten tähän alkuun? Ja selvä. T4 ja Jyrki ympyröinnit. No joo, mä ensiksi en oikeastaan ympyröinyt yhtään mitään, kun ajattelin, että mä pistän tähän lähtöön kaikki, mutta sitten kun vähän aikaa kuuntelin näitä vasemmalla puolella oli viisaampi ihmisiä, niin rupesi vähentämään, niin mulla jäi tähän nyt sitten toi kakkonen Rikastuva, sitten toi kolmonen Maikkis, nelonen Voitto Aatos, 7 Venelmon Tyyne, 8 Valssaus, 9 Introls. Ei mulla oikeastaan tässä ole semmoista niin kuin minkäännäköistä ykkössuosikki, että jotenkin tää on niin semmoinen mun mielestä ympäripyöriä sekava lähtö, että jos rahaa löytyy, niin pistääkää kaikki sitten, mutta että tässä on esimerkiksi tämmöinen hirmu jalka, vaikka ei ole pärjännyt yhtään, niin sitä ajaa Antti Teivainen, että vaikuttaako jotain vai ei, en tiedä. Vaikuttaa varmaan. Mutta että tässä on monenlaisia. Venelmon Tyynehän oli viimeksi tosi hyvä Harrin ajamana ja Harri ajaa sitä nyttenkin, että tietysti en tiedä, että onko erilainen tapaus auton takaa, mutta että semmoiset merkit mulla. Seppo. Mä laitan tähän 3 merkkiä, että mä laitan 2 Rikastuva. Se on jos mun aika kovis lähdöissä ja nyt sillä on pikku paussi takana. Se on kyllä ihan kyvykäs hevonen tähän lähtöön. Sitten mä laitan ton 3 Maikkis. Mun mielestä se saa tässä keulat ja se on vähän mieliala hevonen, mutta se on, pystyy aikoinsa puolesta kyllä tässä lähdössä pärjäämään. Ja 7 Venelmon Tyyne. Se on mennyt hyvin ja mä pidän sitä aika kyvykkäänä hevosena, että semmoinen tulevaisuuden hevonen tämä Venelmon Tyyne, että voi nousta aika korkeillekin vielä. Valssauksen jätän pois, että sillä on vähän ruvennut nyt noin laukat maistumaan, vaikka se tekeekin niiden ohella hyviä juoksuja, mutta kumminkin, että puhutaan nyt Valssauksestakin, niin se, sitä nyt pelataan joka paikkaan ja se on suosikki joka paikassa, niin silloin 27 lähtöä ja 1 voitto tänä vuonna, niin ei se mikään voittotehtailija ole, mieluummin sijoittelija. Mutta mä näytän nämä 3, 2, 3 ja 7. Okei, sit Simo. No tästä Valssauksesta puheen ollen, niin mulla oli se silloin lapulla 3 hevoseen, kun se voitti. Eli silloin se ei ollut vielä mikään suosikki. Mutta sen jälkeen... Sulla ei ollut lapulla. Mulla ei ole ollut sitä lapulla muuta kuin viime kerralla. Mä ajattelin, että nyt se voisi jo mennä ravia, mutta se näköjään ei mene ja mun mielestä sen pitäisi jäädä tauolle ja rakentaa uudelleen. Se nimittäin laukkaa joka kerta näköjään. Mulla ei ole kuin 1 hevonen, kun Jussi Hautana on vihdoin ja viimein ymmärtänyt, että nämä ammattimiehet osa näitä hevosia ajaa hyvin usein paremmin. Siis ne osaa sen kokonaisuuden. Ne ymmärtää vastustajaa ja ne vähän osaa taktikoida ja muuta vastaavaa. Niin tämä Venelmon Voima tai Tyyne, niin mä oon sen nähnyt jo heti ensi starteista lähtien, että se on valtavan hyvä hevonen, se on hyvin valmennettu, siitä kiitos Jussille, siis peruskunto on kohdallaan ja hevosella on
voimaa ja nopeutta, niin mä pistän sen nyt varmaksi. Selvä. Jussi Hautaset puhe ollen, niin on kyllä hienosti on mennyt Jussi hevoset, että se on mullekin ollut pikku yllätys. Mä ajattelin, että mut Jussi on ihan pikku tekijä, niin mä laitan kyllä Venelmon tyynen lapulle ihan samat niin kuin noi maneerit kuin Simo tähän, että pätee siihen. Mutta mä laitan kyllä Valssauksen kanssa, että toi Valssauksen startti tuolta Teivossa, se 7-6 lähtö, niin se oli kova juoksu, että saa pikku hypynkin ottaa tässä, niin se melkein voittaa tämän silti. Mutta laitoin kuitenkin Venelmon tyynen kanssa, kun on talentti. Ja tämä oli Raviliiga TPS-lähtö. Sitten mennään D4-2 ja nuorten sarja 2017 ja ympäripyöreä lähtö, voisiko sanoa näin? No joo, tämä on ihan mielenkiintoinen lähtö. Tuli yllättävän paljon hevosiakin tähän, mutta kai sitten tässä kohtaa sitten taas sitä kiinnostikin. Joskus ne nuorten sarjat tahtoi jäädä vähän vajaaksi, mutta nyt tuli paljon hevosia. Tässä on tämä on ihan mielenkiintoinen. Mä laitin tähän aika montakin merkkiä. Pistin tästä paalulta tuon ykkösen War Childin ja kolmosen Tsikkoa, 4 Bluebird Nash ja 5 Magic from Heaven. Ne mä laitin sitten paalut. Siinä on noin Ville Mäkelä, noin 1 ja 4. Jos ne tuosta 17 pyyhkii suurin piirtein ehkä, niin siinä onkin takamatkalta jo tulemista sitten näillä talvikeleillä. Ja tuo Tsikko näyttää olevan Pasi Tikkalan reeni, sitten sielläkin on ollut hevoset hyvässä kunnossa, että on ollut yksi voitto näkyy. Ja toi Magic from Heaven on kova sukku, se on hevonen Andover Holmasel jänkki, niin eiköhän sekin ole jonkunmoinen. Sitten takamatkalta mä laitin sitten ton Allegrian, mikä oli viimeksi mun mielestä ainakin älyttömän hyvä ja niin sillähän nyt on 3-1 peräkkäinkin. Sitten pistin ton 13 Expectalotti. Ihan hyvä näköinen taulu, hyvä, että ajat. Sitten tuossa on meidän tauolta aloittaa toi Skaistö limitti, mutta sai niin murheellisen paikan, että en mä sitä nyt lapulle laita, mutta mulla on noin 6, 1, 3, 4, 5, 10 ja 13. Okei, Seppo. No joo, tää on ympäripyöreä lähtö, tähän voi mun mielestä pitää useampi merkki laittaa, että varmaan tähän ei kyllä, en löydä ainakaan minä. Mä laitan tähän paalulta ton ykkösen Waltzailin ja kakkosen Dilboostin ja kolmosen Chico Goan ja nelosen Bluebird Nashin. Ja sitten takamatkalta laitan tuon etelään tullut uusi hevonen Hilarius Hangoverin. Se on mielenkiintoista nähdä, mitä se suorittaa. Ja Allegria, se on varmaan tällä hetken ykkössuosikki, mä luulen, tämä Allegria. Se on tehnyt aika kovia juoksuja kiertänyt ja menee riskisti. Että se on varmaan ihan mahdollinen voittaja tähän lähtöön. Sitten mä laitan vieton 13 tähän. Tää on laittomiehi, tää Antero Tikkalainen. Ajallisesti tää on mennyt hyvin ja sillä on hyvä paikka. Mä en tiedä, miten se voltista lähtee, mutta jos se pääsee hyvin asemiin, niin se voi olla aika lähellä kärkeä jo tuossa alussa. Ja mahdollinen siitä tulla. Mä laitoin tähän 7 hevosta. 1, 2, 3, 4, 8, 10 ja 13. Okei. Simo? Joo, me tehdään tätä tiistain tätä ohjelmaa ja eilen Forssassa oli maanantaina ravit ja siellä oli nämä kolmonen, nelonen ja vitonen samassa lähdössä. Ja oliko kakkonenkin vielä? Oli. Niin sekin oli samassa lähdössä, joo. Mutta kuitenkin tämä kolmonen juoksi keulassa ja nelonen juoksi sen takana. Vitonen tuli sieltä, oliko se toinen ulkona ja tulojärjestys oli niin se voitti toi PT Linnros ajoi sitä Tapanin hevosta numero 9, mä muistan enää nimeä. Stone Games vuodella Quadrica tai mikä se oli. Se oli ihan selvä voittaja. Ja tää Chico Koa ensin näytti, että se antaa helposti periksi, mutta se sitkeästi tuli kuitenkin. Juh. Ja piti tämän Blue Bird Nashin, joka näytti, että se tulee lentään tästä Chico Koasta, niin mutta eipä tullutkaan. Mutta mä luulen, että tämä Ville Mäkelän hevonen parantaa tähän Turku-starttiin huomattavasti. Se täytyy ottaa lapulle, mutta tämä Magic from Heaven on mun ykkössuosikki tähän. Tämä suku tuli jo mainittua ja
ainoa tietenkin toi vitosrata, että pitääkö Jukka Kinnunen sen ravilla, mutta jos pitää, niin lähellä on. Sitten on tämä Allegria, Kenne Danielsen nyt kyllä näyttää jo, että neljäs voitto tulisi putkeen. On hyvin epätodennäköistä, mutta hevonen on hyvä. Ja sitten tämä Expectalot, tämä 13, niin tämä on tehnyt mun mielestä hyviä juoksuja koko ajan. Näillä mennään, eli 2, 3, 4, 5, 10, 13. Sitten siinä oli muuten vielä toi, ei mulla nyt lapulla ollut, mutta siinä on toi Staaritti, toi Seiska, niin se on tehnyt hyviä lopetuksia, että voi saada tuosta semmoisen hyvän reissun. Voi kans yllättää. No niin, eli niin. Mulla on sitten tähän on kakkonen Deal Boosti, kutonen Stellas Boy, siinä on kovas myötätuules ajava Olli Koivunen, voittaa joka hevoselle, millä ajaa melkein. Mä laitoin sen ihan puhtaasti niin kuin kuskin perusteella. Sitten on Staaritti, hyvin juoksui. Sitten mä laitoin Hilarious Hangoveri. Se on Niina Kallio uusi hevonen. Ja Ulmas ajoi sillä viime viikolla rataa hiitos loppuviikossa ja oli ihan tyytyväinen siihen. Että. Niin, sillä on kyllä sarjamääritys todella hyvä. Niin, että laitettiin se ainakin, että ei se ainakaan moittinut sitä sen enempää. Ja sitten mä laitan tuon Allegria, mikä on tehnyt hyvin juoksui. Eli mulla on 2, 6, 7, 8 ja 10. Semmoinen mun pitää sanoa jättiskrälli, jos yksi asia, mikä on jäänyt kyllä mieleen, niin tuo Mai Iiveri tuolla Jyväskylässä, niin se oli varmaan neljäntenä, mutta viimeisellä satasella se yhtäkkiä niin se ihan toppasi kerta kaikkiaan, mutta jos se olisi niin pitänyt ne asemat, niin se olisi ollut siinä varmaan neljästosa tuommoisessa kasvattajakulmassa siinä, että se oli aika hyvä siinä, mutta sitten se toppasi niin seinää, sitten ne tuli ne ohi, mutta se oli pitkään niin siinä kolmas neljäs. Eli niin miksi se toppasi? Niin mäkin luulin, joo, että se olisi pärjännyt, siis niin se ei vaan se ei ihan, se oli niin kuin, sanotaan, että se oli 2000 metriä, niin se oli ihan huippu hyvä esitys se siihen saakka. Sitten se tuli joku viimeisen satasella, se oli niin kuin juossut päin seinää. Mä oon samaa mieltä. Mutta en mä, se jäi niin kuin jotenkin mieleen. Mutta ei se ole mulla. Mulle jää aina negatiivisesti mieleen tuollaiset, kun viimeisen. Se oli kova lähtö, siinä oli tosi kovia hevosia siinä lähdössä, mutta ei se nyt pärjännyt. Sitten mennään Magic Monday. 22. tammikuuta alkaa Magic Monday. Eikö meillä ole Magic Monday on eikö tammikuussa? Meillä on Joensuun kanssa. Oli ne toiset meidän ravit. Tammikuun toiset ravit. Eikö mä ajeta Joensuun kanssa Magic Monday? Joo, ajetaan. Jyrki, ole hyvä. No mulle ei nyt, mun piti täältä varmaan josta hakea, niin hain kyllä vahvallisemman epävarman varman, mutta otin kumminkin tuon kutosen Snowdonin. Jotenkin tämä lähtö on sen näköinen, että se niillä kyvyillä, mitkä sillä on ja mitkä oli, niin sen pitäisi tämä lähtö voittaa, mutta tietysti täytyy nyt ajatella, että kaikki täytyy olla kyllä siltikin kunnossa, mutta jotenkin tämä lähtö on sen näköinen, että sen pitäisi kyllä olla aika lähellä. Eli vaan kuutonen on mulla. Siinä on muuten tämä jännä, tässä on aika monta tässä taas lähtiöitä, tässä on Livi-internetti lähtee kovin ja toi Tooma lähtee kovin, Hakleberi jos tarvii ja Amurkemppi. Siinä on Matti Lehtimäki painaa taas eteenpäin, että ei saa nähdä kummat tätä juoksun kulkua tästä sitten menee, mutta täys matka, niin pakko niitä jossain kohtaa vähän kiinnikin ottaa. Seppo. No joo, tää on lyhyestä virsi kaunis. Kutonen Snowdon. Ei sen tarvi olla edes parhaimmillaan. Jos se nyt vaan menisi ravia, niin se kiertää kahdeksikkoa näiden muiden ympärillä tässä. Tässä vie suosii tämä, että tässä on nopeita lähtiöitä, se ei tarvitse tuohon alkuun panostaa. Että jos ei se tässä tuu, niin ei se tuu sitten kyllä enää missään. Älä noin. Varmaksi vaan. Rohkeasti. Simo. Ja TM Sagal on toinen maalisvai. Selvä. Mulla merkitsee vähän nämä merit, mitä on tehty tässä näin viime aikoina. Tällä Snowdonilla näkyy 3 HPL, 1-1, mutta se onkin tuolta silloin, kun se oli kunnossa. Sitten sekin on semmoisella ajalla, katsoit, kun näimme auton lavallakaan sitä. No ei. Mutta mikä tämän hevosen on sitten näin huonoksi tehnyt, sitä minä en tiedä. Mutta tällä taululla mä en voi tällaista laittaa varmaksi, koska se laukkariskikin on jonkunlainen.
Harri Moilanen tietenkin pystyy tämän hevosen pitämään ravilla, jos se on pidettävissä. Mutta mä pistän tähän kuitenkin tätä Jukka Torvisen Tyrone Poweria, niin on koko aikaa odotettu. Jos tämä Snowdon tässä pettää, niin se on hyvin mahdollinen. Livi Internet on Mika Forsson nyt rattailla, joka muistaakseni on tämän hevosen tuonut voittajana maaliin muutaman kerran. Vaikkei tämä mikään voittokone ole, mutta se saa tästä keulat. Sitten se ilmeisesti antaa Snowdonille, jos Snowdoni ravaa. Mutta sitten vielä tämä Matti Lehtimäki ja Amur Kemppi, se oli sitkeä esitys Turussa viimeksi, että vaikka viidenneksi jäi, mutta se ei niinku antanut periksi ollenkaan siinä juoksussa. Täyttä matkaa ei voi kyllä ajaa samalla tyylillä. Ei samalla tyylillä, mutta jos osaisi ajaa jollain muullakin tyylillä. Mutta laitan kuitenkin, ei se mun ykkössuosikki ole, mutta laitoin apua. Et siinä. Mitkä Simo ympyröinnit on? 2, 4, 5, 6. Okei. Mulla on kans sama juttu. Mulla on Snowdoni varmana. Pätee vähän noi Sepo-sanat kyllä tähän, että jos ei se tätä nyt voita, niin kai mun täytyy sit ohjat ottaa mallut, ruveta itse ajamaan sillä vähän. Näin on. Näin on. Ei tästä muuten tule mitään. Ei tästä. Samaa mieltä. Kova luokkainen hevonen. Siis rupeat ajamaan sitä. Niin, mä rupean sit niinku, mä rupean valmentamaan. Niin, kato, niin, mä pistän termospulloon vähän kaffeet ja pistän siihen, kato, koppakärryihin ja leivät, niin mä oon niinku Järven Aulis sitten, että 3 päivää kun mä oon ajanut, niin mä sanon, että se rupee nyt tekkeen tuona. Meneekö mä haluun sinne koppaan? Ei, mene, kyllä mä lähden itse termarit ja voileivät. Kyllä, kyllä. Mä toivon, että hevonen menestyisi, mutta mä en nyt teille pelaajille voi sanoa näin, että hevonen noitten 2 HP:llä jälkeen siellä palaa 1.74, aina ollut vaan suosikki. 7. HPL. 3.5 niin se on. Se on surullista, että se on tuommoiseen malliin mennyt. Ei mitään, toivotaan parasta. Kyllä se varmaan mallu parhaansa. Joo, totta kai, toivotaan parasta. Sitten mennään päätöskohteeseen, ravintola Metsämäki lähtö. Joo. Mulla on tässä 3. Mulla on 1 Belenos, se on silloin hyvät viime sijat. Tosin ei se viimeksi, vaikka se sai hyvän juoksu siitä, niin vähän ihkeä se oli siihen viimeisen satasella, mutta toinen joka tapauksessa. Dream and Hope voitti se lähdö, mulla on se kans, eli 1 ja 2. Ja sit laitin ton 8, ton Aisvainien, mä sitten voisin mitten tiedä, mutta se on nyt tähän merkattu 1, niin kai se sit jonkunmoinen hevonen täytyy olla. Ja mä pistin se ihan sillä perusteella, että Telma-settihän siellä on taas eturibis ja avaa varmaan kovaa, en tiedä avaako keulaa asti, mutta että kyllä mä veikkaan, että ne. Se voi olla kyllä siinä 3 sakissa, mutta veikkaa, että kyllä sitten joku ohi lopussa tulee. Seppo. Mä laitoin tähän kanssa useamman rastin. Rastin, oliko 6, mitä mä laitoin tähän? Laitoin tuon Dream and Hopein tosta. Se ei kyllä, se ei ollut, vaikka se nyt voitti viimeksi, niin mun silmään se ei ollut se. Se oli vähän epävarma, niin kuin se edelliskerrallakin laukkasi. Se ei ole mikään yllätys, vaikka se laukka tulisi nytkin, jos ei se ole paremmaksi sitä saatu. Että. Sen mä laitan jo 3 Maidin Seidin, että sillä on 1 startti pitkältä tauolta, ihan hyvä 6 oli ja parantaa varmaan. Sitten mä laitan ton Telmat-setin, että se on tehnyt sitkeitä juoksuja, vaikka se vähän painaakin siellä, jos on keulassa menee, mutta se tulee kyllä ihan sitkeästi perille, että ei se niinku hellitä. Aisvainin, että paikka on huono, mutta se on ajallisesti mennyt hyvin ja mun mielestä se oli Lahdeskin hyvä, että ihan mahdollinen. No Viikin Backerin laitoin vielä, että se on nyt valmentaja vaihtanut, sehän oli tuolla Erikssonin Tomilla ja meni hyvin sieltä ja nyt se on uudella valmentajalla, laitoin sen niiden vanhojen näytteen perusteella. Sitten on Saara Voxleidi, että se on just paljon kovempia lähtöjä, mitä tää on noita 4-vuotiskasvattajakruunun lähtöjä ja tähän lähtöön hyvä hevonen. Nämä 6 mä laitoin. 2, 3, 7, 8, 10, 11. All right.
Simo. Mä aloitan tästä Belenoksesta. Se on tehnyt koko aika hyviä juoksuja. Ehkä kirit ollut pikkasen liian pitkiä, että se ei ole ihan loppuun asti vetänyt. Nyt on paikka paras, mitä näihin viime lähtöihin on. Ja sitten tämä Dream and Hope, mä oon ihan samaa mieltä kuin Seppo. Me katsottiin samassa pöydässä tämä lähtö ja näytti siltä, että oli laukka koko aika niin kuin vähän siinä tulossa, mutta ei vielä tullut, mutta tähän lähtöön jo voi tulla. Muuten tämä kyllä on voittotaistossa aivan varmasti. Sitten semmoinen vie, Sanna Kiiski, silloin hevoset hyvässä kunnossa. Niin on. Silloin pieni talli, ne on mennyt ihan mukavasti. Sitten tämä Telma Zetti, joka mun viimeksi oli, kun se oli tämä Turussa, oli varma, mutta nyt tuo asetelma toisinpäin. Että tämä ykkönen ja kakkonen on tuota, noin, paremmissa paikoissa kuin Telmatset. Mä en tiedä, miten se nyt ajaa tällä Telmatsetilla. Jättäytyykö se taas ja tulee kovalla kirillä, mutta ei se enää saa näitä kiinni. Viimeksi silloin Turussa pikkasen väittäisi, että yllättikin kärkihevoset. Niin sitä mä en nyt laita lapulle, mutta tämä Aisvain on sellainen hevonen, että sano nyt, Simo, kun sä kerron nyt vähän tästä hevosesta, tämä on ihan outo, että onko tämä niin kuin ykkösuosikki tämä lähtö sun mielestä? Ei, mun mielestä tässä ei sillä tavalla ykkösuosikki olekaan. Mulle on Dream and Hope ykkösuosikki, jos tuota ravi maistuu, mutta kun se tuota... Mä en osaa tähän ykkössuosikki. Nyt mä nimittäin toi... Seppo, kun puhui tuosta Sahara Foxyveidistä, niin se todella on ollut kovemmissa porukoissa ja sekin voi olla mahdollista. Mutta mä en laittanut kuin nämä 1-2-8. Tämä Ice Vine, niin silloin 33 starttia, joista 4 voittoja, niin silloin tämä voittoprosentti suht koht hyvä verrattuna näihin muihin hevosiin. Tämähän on semmoinen lähtö, että nämä etukäteen, mitkä on mun mielestä niin kuin ehkä 8 ja 11 varmaan rankingissa ykkösenä, niin, ja niillä on huono paikka. Niin. Se tasoittaa tätä lähtöasemaa. Jos niillä olisi vähän paremmat lähtöpaikat, niin ne vois varmaan ihan 2 selvääkin suosikkia. Mutta täällä Belenokselle soisi jo voitonkin. Se on niin lähellä voittoa ollut jatkuvasti. Että sellaisia. Juu, mulla on sitten, mulla on ykkönen Belenos, kakkonen Dream and Hope, 8 Ice Vine ja Saara Foxy Lady. Ykkössuosikin nimeäminen on hyvin vaikeet, mutta Saara Foxy Lady on, niin kuin tuli jo edellä mainittu, niin tehnyt upean kauden, että sit se varmaan ainakin on semmonen. Mutta toivon mukaan näihin 4 se tulee, eli ykkönen, kakkonen, 8 ja 11. Tämä oli aika, mun mielestä tämä oli tosi hyvä siihen, kun oli niitä villimiehen tammakilpailuja. Joo, tämä joo niin oli. Tosi, se oli neljäs finaalis. Niin, se oli tosi kovas kunnossa. Se oli finaalis neljäs. Joo. Sitten onko meidän muita Haikaraisen Aleksi, mikä niinku sillä, Haikarainen periaatteessa... Niinku, hevonen startti. Joo. Joo, sekin hyvän juoksun viimeksi. Siinä on tipsi. Siinä on tipsi kaikille. Missä lähtö? Eka lähtö numero 8. Pelatkaa sitä. Ei saanut viimeksi paikkaa siitä kärkiporukasta, pakitti viimeinen, se tuli lujaa loppuun ja oli viides. Se meni juoksu aivan niin kuin... Aivan meni pipariksi. Ja sitten 8 lähtöä, muistakaa aina vähän pelata, siellä on numero 6. Joo, joo. Sitä on pakko pelata, se yllättää pian. Yllättää. Mä sanoisin, mä ajan itse seuraavaksi, että mulla on nyt tullut liikaa laukkoa. Sun tulee kohta aika paljon jättäviä. Ei niin, Noudoni mulla oli se valmennus. Mä otin siitä valmennus vastaan. Jaa, se valmennus. Inkalot mä otin nyt lisenssin pois, kun niin loukka. Mä pelasin eilen. Ja... Mia Salminen ajoi sillä sun sillä DeLoreanilla. Mä en nyt muista, miten... Ja mä en ymmärrä sitä... Sun pitäis kun... ottaa sekin hei, takaisin. Mä en ymmärrä sitäkään ollenkaan, kun mä sanoisin Mallulle, että mä voisin ajaa tuolla TM Sakalilla yhden startin. Niin Mallu sanoi, kun ei ohja pysy yhtään käsissä.
Et pakko tässä ruveta itseäsi kehumaan, kuka muu sua sit kehu, että sä itse itseäsi kehu. Niin, näin se on. Näin se on. Et ei riittänyt, että MTV Sakali kuskiksi ei riittäytynyt, mutta okei, sanoi Properilla on sitten tammikuussa lähtö mulla. Onko näin? Oh. Joukko antaa siis sulle. No kun mä otin lisenssi pois, kun tuli loukka eilen ja mä pelasin. Ja kehusin hyväksi. Niin, mäkin kehusin. Selvä. Selvä. Takasuora kiittää, että kaikille hyvää joulua. Joo, erittäin hyvää joulua. Ja. Mustaa tai valkoista, mutta joulu kumminkin. Tervetuloa raveihin kaikki. Todennäköinen musta joulu, mutta erittäin hyvää uutta vuotta 2018. Joo. Menestystä ja kaikkea. Oliko 21. päivä talvipäivä seisos, niin 22. päivä on sitten jo heti valosampi päivä. No niin. Kummin päin se on? Se menee 21. on pimein päivä. Niin, eli se on talvipäivän seisaus ja siitä niin, lähdemme odottamaan uutta kevättä. Eli 22. päivä on jo 73. Mutta mikä, mikä päivä se oli se, kun jo hullukin huomaa, että on valosampi? Miten se on? Eikö se on? On, on. Mä muistan vaan se lopu, että hullukin huomaa. Niin, se on varmaan kevätpäivän joku tasa. Tämän. Eikö? No, hetkinen, mikä se juttu, menee? Kun en muistanut, kun tuo yhden sanan. Talvipäivän seisaus, kevätpäivän tasaus. Se on maaliskuussa. Siitä rupeaa päivä pitenemään oikein mahtuu. Sitten ollaankin jo kohta juhannuksessa ja taas on. No niin, taas on jo. Paljon kiitoksia. Kiitos. Moro. Moi.